Minun nimeni on Marianna Vesanen ja aiemmilta opinnoiltani olen nuoriso- ja yhteisöohjaaja ja artesaani. Ja nyt vuosi sitten lähdin Humakkiin, eli humanistisen ammattikorkeakouluun opiskelemaan yhteisöpedagogiksi. Halusin vähän syventää opintoja ja oppia myös uutta yhteisöllisyydestä ja osallisuudesta ja ohjaustoiminnasta. Ja tällä hetkellä nyt on vuosi opintoja takana. Aika hyvin ja kivasti on mennyt, toki kiirettä pitää välillä. Ja arkia sitten opiskelut taistelee monesti samoista tunneista, mutta monimuoto-opinnot on mahdollistanut mulle sen, että pysyy näissä mukana ja pystyy itse suunnittelemaan vahvasti myös sitten niin kuin omia opiskeluaikatauluja. Ja Humakissa on hyvin sellainen yhteisöllinen ja kannustava ilmapiiri. Ja varsinkin meillä, kun vuosi sitten aloitettiin Tampereella tämä ensimmäisenä ryhmänä koko Tampereella, niin olen kokenut silleen, että meidän ryhmä ainakin on ollut hyvin sellainen yhteisöllinen ja nopeasti otettiin kaikki semmoiseksi yhdeksi yhteisöksi. Ja ollaan myös sitä vertaistukea saatu puoli jos toisin ihan jokainen. Ja tätä tehtävää nyt teen sen vuoksi, että kuuluu yhtenä opiskeluun kurssina digitaitoihin ja pienimuotoisen esittelyn halusin pitää tästä Humakin yhteisöpedagogilinjasta ja siitä, että miten itse olen tälle linjalle nyt päätynyt. Ja se on, jos haluaa semmoiseen ihmisläheiseen työhön ja tykkää vielä sitten vaikka niin kuin, sellaista työtä suorittaa, että missä pystyy muita auttamaan ja olemaan tukena ja näin. Et mä suoritin ensimmäisen työharjoitteluni kulttuuripajalla nuorten parissa ja täytyy sanoa, että olen kyllä tosi iloinen, että tälle linjalle lähdin. Tuntuu semmoiselta omalta jutulta. Ja mulla ei oikeastaan sen kummempaa mitään muuta ole, että niin, Humakissa on itse tykännyt olla ja se on mun paikka ja hyvä näin. Ja kiitos kun kuuntelit ja nähdään taas.